En mä tiedä. Kai se on kysymys enemmän siitä, että miten me niinku käyttäydytään tässä todellisuudessa. Mystinen kokemus sinänsä, se on varmasti arvokas kokemus ja voi oikeasti antaa semmoista jotain niinku sanatonta tietoa, mutta onko siitä mitään sitten eettistä hyötyä, niin kai se riippuu, miten me käyttäydytään. Kaikki on yhtä, kaikki on rakkautta, kaikki on valoa. Minä hajoaa ja muuttuu osaksi kaikkialla olevaa jumaluutta. Esimerkiksi tällaisia kuvauksia ihmiset on tuottaneet niin sanotusta mystisestä kokemuksesta, eli tämmöistä normaalitajunnan ylittävästä, usein aika vaikuttavasta ja joskus ihan elämän mullistavaksikin koetusta tilasta, mutta sitä on usein hyvin vaikea pukea sanoiksi. Mikä tällaisia kokemuksia tuottaa, mistä niissä on kysymys? Mystiikka on usein liitetty uskontoihin ja rajatietoon, mutta miten mystiset kokemukset istuu tieteelliseen maailmankuvaan? Ja voiko mystiikkaa löytää ihan tavallisesta, arkisesta olemisesta? Näistä asioista keskustellaan filosofia-psykologi Jussi Jylkän kanssa. Kuuntelet siis Päänavauksia podcastia ja minä olen Anna Tommola. Kerrotko Jussi lyhyesti, kuka olet ja mitä teet? No mä olen, kuten sanoit, psykologi ja filosofi ja tutkin tällä hetkellä psykedeellisiä kokemuksia, erityisesti oivalluskokemuksia ja myöskin meditaatiossa tapahtuvia oivalluksia, jotka on usein osana tämmöisiä muutosprosesseja tai transformaatioita, millä voi olla positiivisia vaikutuksia ihmisten hyvinvoinnille. Niin mä katson, että mikä niissä kokemuksissa on, mikä tuottaa semmoisia positiivisia vaikutuksia. Tämä on tämmöinen Koneesäätiön rahoittama 3 vuoden projekti, mitä mä nyt tässä on reilun vuoden verran tehnyt. Joo, tämä projektin otsikko on Lohdullisia illuusioita vai elämää muuttavia oivalluksia, mystisen kokemuksen merkitys psykedeliavusteisessa terapiassa. Mennään näihin teemoihin kohta tarkemmin, mutta ensin mulla on tietoisuustutkijalle yksi semmoinen kysymys. Mitä mieltä oot tästä, että kun musta tuntuu vahvasti, että mä oon olemassa ja on joku maailma, jota mä oon tässä yksilönä kokemassa. Ja mä en pysty mitenkään mittaamaan mun omia aivosähkökäyriäni tai näyttämään tätä toteen, mutta mä koen tosi vahvasti, että mulla on joku tietoisuus. Ja samalla mä näen sut siinä vastapäätä ja näyttää siltä, että sä kuuntelet, mitä mä sanon. Mutta mistä mä voin tietää, että sulla on tietoisuus ja että me jaetaan tämä sama maailma ja huone ja jotenkin kokemus tässä hetkessä olemisesta? No siinä mentiin suoraan syviin vesiin, solipsismi-ongelmaa ja Descartin tähän oivallukseen tavallaan. Ajattelen siis olemassa Descartilla, kun hän niin epäili kaikkea mahdollista. Tämä ilmeisesti tapahtui lumimyrskyn aikaan, jossain en muista missä päin maailmaa, mutta niin hän takkatulen äärellä siellä ikään kuin eristäytyneen kaikesta maailmasta. Takkatulen äärellä teki näitä meditaatioita, eli pohdintojaan, niin hän niin kuin halusi lähteä liikkeelle siitä, mikä on täysin varmaa, ja hän lähti siitä, että se, että hän epäilee kaikkea, niin se on ainakin varmaa, että se tapahtuu, joten on se joku, joka epäilee. Tämä iski itselläni lukioikäisenä ihan silleen kybällä, että mikä on silleen absoluuttisen varmaa, koska oli semmoinen niin kuin hyvin voimakas niin kuin epäilijä ja ateisti siihen aikaan. Se jotenkin vaikutti voimakkaasti, mutta se, että on joku minä, joka epäilee, niin senhän voi edelleen kyseenalaistaa aika helpostikin, että ennemmin voisi sanoa, että epäilyä tapahtuu tässä tai ajattelua tapahtuu tässä näin. Mutta jotenkin siitä tullaan helposti tähän solipsismiin. Solipsismi on ajatus, että ei ole muita tietoisuuksia kuin tämä mun omani tai että oikeastaan mitään muuta ei ole olemassa kuin tämä mun tietoisuuteni. Niin tämä liittyy tähän tavallaan niin kuin aika kiinteästi tähän Descartin ajatteluun. Ja kaikki nämä tavallaan, tämä menee länsimaisessa filosofiassa vielä kauemmasta taaksepäin, niin kuin Platonin luola-ajattelu, että jos tavallaan me jaetaan asiat niihin, mitä me voidaan epäillä ja mitkä sitten taas ei ole epäiltävissä. Oma kokemus on se, mitä ei voi epäillä, että tällaista tapahtuu. Nyt tässä siihen sisältyy ihan kaikki tämä, mitä mä koen tällä hetkellä, koko tämä todellisuus mulle. Niin sitten mä voin epäillä sitä, että onko mitään muuta olemassa kuin tätä tietoisuutta, niin siitä sitten seuraa se, että mä voin epäillä myöskin muiden tietoisuuksien, esimerkiksi sun tietoisuuden olemassaoloa. Tämä on hyvin tämmöinen määrittävä tekijä meidän tästä länsimaista niin kuin maailmassa olemisen tapaa, että se minä on se lähtökohta.
että minä ajattelen tässä näin, ja sitten mä rupean niin kuin epäilemään kaikkea muuta, niin kuin vaikka että onko siellä sun niin kuin silmien takana tietoisuutta, tai että niin kuin koeeko se samalla tavalla kuin minä, ja se on jotenkin sitten niin kuin toissijaisempaa se, niin kuin se toisen kokemusmaailma, mitä kuin se oma. En mä nyt tiedä sitten, miten niin kuin yleistä tämmöinen on jossain muissa filosofioissa. Niin sä puhuit näistä aivosähkökäyristä ja tämmöisistä, koska siis aivosähkökäyräthän periaatteessa niin kuin ei osata yhtään mitään, että siitä, että aivot ruksuttaa tietyllä tavalla, ei siitä voi päätellä, että siellä olisi minkäänlaista tietoisuutta. Tämä niin kuin selityksellisen kuilun ongelma mieleen filosofiasta tai tämmöinen niin kuin tietoisuuden kova ongelma, että vaikka me tiedettäisiin kaikki, mitä aivoissa tapahtuu, niin me voidaan päätellä, miltä se tuntuu olla ne aivot, jotka kokee. Tai vaikka me tiedettäisiin ihan kaikki lepakoiden fysiologiasta, niin me voida päätellä, miltä tuntuu olla lepakko. Tai ylipäänsä, että kaikki tämä niin kuin havaittava tieto todellisuudesta, niin me ei voida päätellä siitä, että niin kuin siellä on mitään tietoisuuksia ylipäänsä. Näin se yleensä ajatellaan, mutta en mä kyllä nyt enää ole lainkaan varma, että meneekö se sitten näin, koska periaatteessa kaikki ne kuvaukset, todellisuuden tieteelliset, ne on kaikki mun tietoisuudessani tai tässä tietoisuudessa, että se jotenkin, että ei ole mitään muuta kuin tietoisuutta oikeastaan, että mä en pysty kuvittelemaan mitään, mikä ei olisi tietoisuutta. Että se ikään kuin sinun tietoisuus versus minun tietoisuus, niin se jotenkin se sinä ja minä koko ajattelu, sekin tuntuu jotenkin, että senkin voi kyseenalaistaa, että enemmän voi todeta, että tässä on tämmöistä prosessia, tapahtuu tässä näin. Ja jotenkin, en mä tietenkään voi tietää tarkalleen, miltä susta tuntuu, mutta me ollaan ikään kuin me ollaan jotenkin tätä prosessia tässä näin, ja sä oot siinä, niin joku voisi sanoa, että sä oot vaan ikään kuin mun tietoisuudessani. Tämä on ehkä se keskeisin, mitä mä yritin tuossa muotoilla aikaisemmin, että siis se ajatus siitä, että tämä on vähän niin kuin Anil Seth, tämä neurotieteilijä, tai hän on se hyvin kartesiolainen tässä mielessä, että niin, ja tämä niin kuin tämmöinen predictive coding neurotiede, missä ajatellaan, että aivot on tämmöinen ennustuseli, joka luo malleja todellisuudesta, jotta se voi niin kuin ennustaa tätä niin kuin aistidataa silleen, että mä tavallaan niin kuin mun aivot on luonut mallin mun ruumiistani ja noista tuoleista ja pöydistä, jotta mä pystyn ikään kuin redusoimaan sitä informaatiota, mikä mun aisteista tulee. Sillä kun mä redusoin sen ikään kuin tuoliksi, niin se on hallittavaa. Mä voin ottaa sen tuolin ja nostaa se ja näin. Siis tämä on aika tämmöinen kartesiolainen ajattelu tavallaan, että se todellisuus, mikä me havaitaan, on tämmöinen niin kuin aivojen luoma malli. Ja se on jotenkin nimenomaan niin kuin minun mielessäni ja minun aivoissani. Se on tämmöinen aika egoistinen ajattelutapa. Tämä on tavallaan, me ei päästä sen mallin tuolle puolelle, sinne ulkopuolelle, ja sun tietoisuus olisi ikään kuin sen niin kuin mallin toisella puolella. Mutta tämä on just se, mikä tämä on hyvin tämmöinen perinteinen kartesiolainen ajattelutapa, mutta niin, että siis siinä ikään kuin lähdetään liikkeelle sitä premissistä, että me ikään kuin tehdään se alun perin se erottelu niin kuin minä ja sinä, tämä ja tuo ja niin kuin. Ja tämä on hassua se kirja, minkä sä just tuohon otit, se mun kirjani tuossa, niin siinähän on just se koko sama juttu, että on se kuva ja kuvattu, että niin kuin minä tiedostajana, sitten on se tiedostettu, mutta niin tämä koko homma nyt tekisi mieli kumota toi kirja niin kuin kokonaan, koska siis, jos mä katson sua vaikka nyt siinä, niin, ja siis sä oot niin kuin jatkuvasti vuorovaikutuksessa niin kuin tämän ympäristön kanssa, mun sanat vaikuttaa sun niin kuin aivoihin, mä voisin periaatteessa havaita sen, miten tämä niin kuin aistidata tai sitä niin kuin äänialue vaikuttaa sun aivoihin, ja se on niin kuin jatkuvaa vuorovaikutusta sen niin kuin sun ikään kuin tämän organismin ja sen ympäristön välillä, niin miksi me tehdään ikään kuin siihen niin selkeä semmoinen rajapinta, että siinä on ikään kuin sinä ja se ympäristö, että mikä tahansa eläin tai mikä tahansa olio tässä maailmassa on jatkuvasti kausaalisessa vuorovaikutuksen ympäristön kanssa, ja se rajapinta sen niin kuin olion ja ympäristön välillä on niin kuin jatkuvasti vuotava, voisi sanoa. Totta kai se voidaan määritellä, että siinä on nyt iho on tietty rajapinta ja elävillä organismeilla on se rajapinta, mitä ne ylläpitää, jotta ei ne ikään kuin tuhoudu tai liukene siihen ympäristöön. Mutta niin sitten jos mä katson ihan tätä mun omaa kokemusmaailmaani tässä näin, niin miten mä voin ikään kuin sanoa, että se on mun kokemusmaailmaani, tai toi tuoli, minkä mä tuossa noin havaitsen, että se olisi jotenkin mun kokemusmaailmaani, koska sä voit todeta, että se tuoli on minusta erillinen, se on erillinen minun ruumiistani, ja se on jatkuvasti vuorovaikutus. Muuhun kun mä havaitsen sen tuolin, niin se tuoli on kirjaimellisesti mun tietoisuudessani. Tämä on taas tämä, miten niin extended mind-ajattelu tieteessä, että, niin kuin että se tietoisuus ei rajoitu aivoihin tai sinne organismin sisälle, vaan kun mä havainnon ton tuolin,
niin se tuoli, kun se vaikuttaa aistien kautta aivoihin, niin se mun tuolikokemus on kirjaimellisesti, niin kuin se tuoli on osa sitä kokemusta. Tämä jotenkin, kun tätä rupeaa tarkemmin miettimään, niin se tuntuu, että tämä koko pakka hajoaa aivan totaalisesti, että oikeastaan niin kuin asiat voi oikeastaan nähdä semmoisena vaan vuorovaikutusten niin kuin vellovana merenä, missä niin kuin on tämmöisiä ikään kuin tämmöisiä niin kuin alueita todellisuudessa, mitä nyt alueella se tarkoittaa, joku tämmöisiä niin kuin spatiotemporaalisia alueita, niin kuin, missä niin kuin se on tiheämmin vuorovaikuttavia. Mun ruumis on yksi sellainen, missä on tiheämmin vuorovaikuttavia niin kuin olioita, niin kuin solut, mun organismini solut. Mutta ne jatkuvasti vuorovaikuttaa myöskin niin kuin ympäristön kanssa. Kun mä hengitän, niin se ympäristön happi jatkuvasti siirtyy mun ruumiiseen, hiilisyys siirtyy pois ruumiista, kaikki aisti vuorovaikutus. Että tavallaan niin kuin tämä voi kääntää tämän koko homman ihan toisinpäin sillä tavalla, että me ei olla yhtään missään ikään kuin siellä jossain Platonin luolassa silleen eristäytyneenä maailmassa, ja voitaisiin jotenkin kyseenalaistaa se maailman niin kuin olemassaolo, vaan me voidaan nähdä se ihan yhtä hyvin sillä tavalla, että kaikki on aivan jatkuvasti yhteydessä, ja mitään sellaista täysin erillistä organismia ei ole, koska kaikki on jatkuvasti yhteydessä kausaalisesti. En mä puhu mistään ihme mystisistä, kummallisista yhteyksistä, vaan ihan kausaalisesta vuorovaikutuksesta. Se jotenkin, että mikä premissi me otetaan, että se me lähdettiin Descartesin niin kuin ajattelusta liikkeelle, että kaikki on jotenkin erillisiä, kun hän istuu yksinään jossain siellä epäilemässä, versus sitten se, että jos me nyt ihan vaan havainnoidaan mitä tahansa eläintä, niin se on jatkuvasti, tai mitä tahansa organismia tässä todellisuudessa, kaikki on yhteydessä jatkuvasti, niin miksi me tavallaan niin kuin otettaisiin se solipsistinen tai kartesiolainen lähtökohta sen sijaan, että me nähdään, että kaikki on yhteydessä. Tämä on mun mielestä ehkä se, mikä se, niin. Näitähän on nyt tullut näitä tutkimuksia siitä ihan siis fyysisesti, että kuinka suuri osa ihmisestä on jotain vieraita organismeja, mikrobeja, jotain muuta, ja joilla on kuitenkin aivan kiinteä yhteys siihen, miten me koetaan asioita ja miten niin kuin mieli toimii ja tunteet toimii. Niin, miten määritellään se, niin kuin mikä on osa sun ruumista ja erillistä siitä. Mikroorganismit on tietysti niin kuin itseään ylläpitäviä niin kuin sinänsä erillisiä olioita. Tietysti niin on solutkin, että en mä biologi varmaan osaisi määritellä sen, että miten se eroaa mun elimistöä niin kuin koostavat solut näistä niin kaikista mikroorganismista vaikka mun suolistossa. Mä näkisin, että kysymys on jälleen tästä niin kausaalisesta vuorovaikutuksesta, että ei ole mitään selkeää rajapintaa missään, vaan kysymys on niin kuin määristä enemmänkin. Se on osa minua, mikä vuorovaikuttaa mun kanssa. Että sä oot osa minua nyt tällä hetkellä sikäli kun siinä määrin, kun meillä on tämä vuorovaikutus tässä nyt niin kuin audiovisuaalisesti tällä hetkellä. Totta kai sitten biologiassa on, tai tämä ennustava neurotiede, mikä nyt on hyvin muodikasta, niin voidaan määritellä tämmöisiä Markov-peittoja ja tälleen matemaattisesti määritellä sitä rajapintaa, että missä se rajapinta menee, mutta mä en tunne sitä niin hyvin, että mä voisin sitä niin kuin silleen kritisoida. Totta kai se itsesäilyttävyyden kautta voidaan niin kuin määritellä se rajapinta, sen, niin kuin se mikroorganismi ja sitten niin kuin mun niin sanotun oman ruumiini välillä, mutta mä en itse näe sitä sillä tavalla. Vähän tämmöinen filosofisempi ja niin biologinen ajatus on vaan se, että on tämmöinen niin kuin vellova kausaalisten vuorovaikutusten meri, missä on tämmöisiä hubeja tai tämmöisiä tiiviimpiä noodeja tai tämmöisiä niin kuin solmukohtia. Se koko solmukohta, mikä on mun ruumiin, niin sitten kun mä kuolen, niin se liukenee sinne ympäristöön. Ja sitten jos mä vaikka lisäännyn jonkun toisen ihmisen kanssa, niin sitten se niin kuin ainakin osittain sulautuu yhteen ja siitä muodostuu täysin uusi niin kuin organismi. Ja ylipäänsä, jos ihmisillä on tämmöinen, oliko se Jori Henrik von Wright vai kellä täällä on tämä syvähenkinen yhteys. Se jotenkin jäi mieleen aikoinaan, että kahdella ihmisellä voi olla niin semmoinen niin kuin voimakas yhteys ihan keskustelun kautta, että heistä tulee ikään kuin vähän niin kuin voisi sanoa sama organismi. Ja mä jotenkin näkisin, että se tapahtuu jatkuvasti, koska ei siinä ole mitään sellaista rajapintaa. Siis tämä kirja, joka tässä on mainittu parin kertaan, niin on siis Tietoisuus ja tieteellinen maailmankuva, joka ilmestyi 2022. Ja siinä kirjoitat muun muassa näin, että käsityksemme, havaintomme ja teoriamme maailmasta eivät voi tavoittaa sitä, millainen maailma on itsessään. Päteekö tämä sun mielestä kaikkeen? Kyllä se aika kategorinen on. Tämä on tämmöinen zen-juttu, että niin sana ei ole asia, tai että zenissä sitä käytettiin tosi usein tietysti niin kuin niiden buddhalaisten opetusten ja sen opetetun asian välisen suhteen määrittelyyn, mutta
Ja se myöskin koskee ihan vaan sitä, että meidän ei pidä niin kuin meidän käsityksiä todellisuudesta sekoittaa siihen todellisuuteen itteensä. Siis tämä koko homma juontaa juurensa siihen tietoisuuden niin kuin ongelmaan. Kun aikoinaan pohdiskelin sitä tietoisuuden kovaa ongelmaa, eli tätä, että miksi mikään oikeastaan tuntuu miltä, että miksi tässä on tämmöinen kuilu ikään kuin tietoisuuden ja luonnontieteen kuvaaman maailman välillä. Vaikka meillä olisi aivoista kaikki tieto, niin me voidaan päätellä, että siellä tapahtuu tietoisuutta, joka tuntuu tietynlaiselta, että siellä on, voisi sanoa, niin kuin valot päällä, että siellä on oikeasti niin kuin kokeva ja tunteva olio siellä. Me nähdään vaan semmoista niin kuin just kausaalisia prosesseja, fysiologisia prosesseja, siellä hormoneita ja biokemiaa ja tällaista näin, mutta ei siitä mistään seuraa tai voi päätellä, että mikään tuntuisi miltään. Ja tämä on nyt tämä selityksellisen kuilun ongelma. No tämä nyt oli tämmöinen suuri oivalluskokemus sitten, että se ero johtuu, tämä on tämmöinen kuva ja kuvattu ero, että siis se mikä me käsitetään niin kuin aivoina. Tämä on sen takia tämä tietoisuus on, niin siis tämä pätee kaikkeen. Tämä pätee, niin kuin, että meidän käsitys auringosta on meidän mielessä oleva niin kuin mielikuva, ja se aurinko itsessään on jotain ihan muuta. Mutta meidän tietoisuus on siitä spesiaalikeissi, että niin me itse tiedetään se kuitenkin suoraan, toisin kuin mikään muu asia tässä todellisuudessa. Niin sen kautta se kuvan ja kuvatun välinen ero niin kuin konkretisoituu, että jos mä nyt vaikka menisin tästä näin tonne, tai sinä menisit, niin menisin jonnekin fMRI-laitteeseen, eli tässä aivokuvantamislaitteeseen, ja kuvittelisin siellä nyt sitten vaikka eri värejä, ja sitten tutkija näkisi sitten siellä näytöllä niin kuin erilaisia aivoaktivaatioita, niin siinä on merkittävä tämä äärimmäisen radikaali ero, että niin jos mä kuvittelen vaikka sinistä, ja se, miltä se kokemus tuntuu, miltä sininen minusta näyttää, versus taas se, että miten siihen tietokoneen näytöillä sitten näkyy, että mitä mun aivoissani tapahtuu, että siellä on tyyli jossain visuaalisella korteksilla V4 on tietynlaista jotakin oskilaista tai mitä ikinä nyt onkaan. Ja sitten mä ajattelen punaista ja siellä jotain toisenlaista vähän niin kuin toisen taajuuden värähtelyä tai mitä ikinä onkaan. Mä keksin näitä ihan päästäni, koska ei sillä ole mitään väliä. Se pointti on se, että niin se mitä siellä aivoissa tapahtuu ja se mitä mä koen, siinä on ihan valtava kuilu. Ja siis tää on semmoinen, niin kuin, että kun tätä rupeaa oikein miettimään, niin että miten se on mahdollista. Että on hyvin todennäköistä, että se mitä me siellä tietokoneen näytöllä nähdään, että se jollain tavalla nyt liittyy kyllä siihen, niin kuin siihen mun sinisen kokemukseen tai punaisen kokemukseen, koska se, jos mä kuvittelen eri värejä, niin siellä näkyy sitten erilaisia neuraalisia tämmöisiä niin kuin aktivaatiokuvioita siellä näytöllä. Tässä nyt on oikeastaan, tämä on yksi ikään kuin tapa päästä sisälle mun nähdäkseni siihen asiaan, että jos mä ikään kuin itse ajattelen erilaisia asioita, niin mä sillä ajattelullani tuotan niitä erilaisia tieteellisiä havaintoja niistä aivoista. Niin mun nähdäkseni on hyvin todennäköistä, että se mun kokemukseni, tai ei se ole mitään todennäköistä, vaan mun mielestä se vaan on ihan niin kuin vaan brutaali fakta, että siis että se mun kokemukseni on sitä todellisuutta niin kuin itsessään. Tämä, mitä tässä nyt tällä hetkellä tapahtuu, me keskustellaan tässä näin, niin jos me lähdetään sitä premissistä, tämä on todellisuutta, mä oon osa todellisuutta, mä oon todellinen olio todellisessa maailmassa niin kuin sinäkin, niin tämä kokemus, mitä tässä tapahtuu tällä hetkellä, on osa todellisuutta. Tämä, mitä nyt tapahtuu, niin ei ole mitään pelkkää ikään kuin mun käsitystäni todellisuudesta, vaan se on ihan vaan se todellisuutta itseään. Ja jos nyt tätä sitten kuvataan vaikka jonkunlaisena aivoaktivaationa tai sellaisena, se on kuvausta tästä niin kuin todellisuudesta. Nyt mä selitän tämän tälleen niin kuin ulkoa opittuna, koska tästä tulee heti välittömästi mieleen kaikenlaisia vasta-argumentteja, että nämä ennustavan neurotieteen kannattajat esimerkiksi sanoisivat, että no tämä minun kokemuksenikin on tällä hetkellä vaan niin kuin tämmöinen mallitodellisuudesta. Sekin on kuvaa vaan, että ei se ole ikään kuin mitään tämmöistä niin kuin konkreettista todellisuutta. Okei, no he voi mallintaa ikään kuin mun todellisuuttani ja sanoa, että se on malli. Mutta niin mä pelkään pahoin, että kuulija tässä nyt niin kuin putoaa kärryiltä tässä koko niin kuin sekoilussa. Miten tämä nyt jotenkin selittäisi? Tämä on jotenkin, niin kuin, tämä kokemus tällä hetkellä on absoluuttista. Että siis mä en pysty niin kuin pääsemään tämän kokemukseni ulkopuolelle, että siis tämä mun olemassani on tätä näin tässä. Ja totta kai mä voin niin kuin käsittää tämän niin kuin erilaisilla tavoilla, että mä niin kuin näen siinä toimittaja Tommolan ja taustalla tuommoisen niin kuin psykedeellisen niin kuin mustavalkoisen kuvion, mutta nämä, mitä mä sanon tässä näin, on ikään kuin mä käytän käsitteitä kuvaamaan tätä mun kokemustani, ja ne mun käsitteet, millä mä kuvaan tätä mun kokemustani, myöskin mun tietoisuudessani. Kaikki mitä tapahtuu,
aivan kaikki. Se on tätä mun tietoisuuttani tässä näin. Ja se on sitä niinku konkreettista. Ja sitten vitsit, niin. Voiko sen sitten niinku hämmentää ehkä se, että kun se todellisuussana on niin lähellä sitä, että jokin on niin kuin todennettavissa, niin että sitten se menee sekaisin sen kanssa, että todellisuudenhan voi ymmärtää vaan, että kaikki mitä ylipäätään on, niin senhän täytyy olla todellisuutta. Pystyttiin se jotenkin osoittamaan tai ei. Kun tämä on just semmoista, mitä ei pysty osoittamaan millään tavalla, vaan tämä on vaan ikään kuin, että me tiedostetaan vaan, että tätä tapahtuu nyt. Tietoisuutta tapahtuu tai tämä kokemusten virta tässä näin, tämä jokainen ajatus ja sana, mitä tässä näin tulee, niin tätä tapahtuu. Tämä on tästä niin puhdasta tapahtumista, mikä niin joka hetki vaan tapahtuu. Ja sitten mä voin tietysti niin käsittää sen eri tapoina, että mä voisin vaikka sanoa, että no, tämä mitä tapahtuu, että se on nyt niin kuin aivoaktivaatiota tai jotain tällaista näin. Mutta silloin kun mä sanon, että se on aivoaktivaatiota, niin mä luon tämmöisen käsityksen siitä, mitä tämä on. Jotain tämmöinen ikään kuin metakognitiivinen malli siitä mun omasta tietoisuudestani. Ja nyt se plot twist on se, että niin tämä kaikki käsitykset, mitä mä luon tästä kokemuksesta, on myöskin mun kokemuksessani. Että jos mä sanon, että tämä nyt on vaikka kokemusta, niin se, että mä viittaan tähän sanalla kokemus, niin se mun sanani kokemus on myöskin osa tätä kokemusta. Ja kun mä sanon, että se on tätä näin, mitä tässä tällä hetkellä tapahtuu, niin se sana tämä on myöskin niin kuin tapa, millä mä viittaan tähän näin, niin se on tavallaan myöskin turha, koska se sana on aina erillinen siitä viittauskohteesta. Niin oikeastaan pitäisi olla täysin hiljaa. Tämä on tämmöinen niin kuin meditaatiossa pystyy ikään kuin jotenkin vaan niin kuin saavuttamaan sellaisen tilan, missä on vaan tietoisuutta, mutta ei ole minkäänlaista käsitystä siitä niin. Ja samaan aikaan niin kaikki on täysin selkeitä ja kirkasta ja voi todeta, että tämä on niin kuin olemassaoloa. Ei tietenkään mitenkään, niin kuin, ei siinä tavoita mitään niin kuin todellisuuden niin kuin laajempaa luonnetta välttämättä, mutta niin kuin omalta osalta voi todeta niin kuin sen oman tietoisuutensa luonteen nähdäkseni niin kuin itsessään, että kaikkien mallien ikään kuin tuolla puolen. Tästä täytyy tehdä erottelu ikään kuin tämmöisten niin kuin reflektiivisten mallien, kun me viitataan itse itseen, muodostaa niin kuin itse itsestämme käsityksiä, vaikka että minä istun tässä tuolilla. Tämä on tämmöisiä niin kuin tieteellisiä malleja, että niin voi hitsit. Nyt musta tuntuu, että niin kuin en mä vaan kykene niin kommunikoimaan tätä näin. Tämä on nyt just tämä ongelma, että mä meinasin, että tästä voisi niin kirjoittaa joskus taas jotain, mutta niin mä oon todennut, että se on oikeastaan ihan turhaa. Pitäisi varmaan niin kuin mennä vaan jonnekin viidelemään tyyliin jotain ruista. Niin, no nyt me ollaan jotenkin olennaisen äärellä sikäli, että jos halutaan puhua mystisestä kokemuksesta, niin ongelma on tietysti se, että se on lähtökohtaisesti jotakin, mikä tuntuu kokijasta todelta, mutta sitä on todella vaikea, ellei mahdoton kommunikoida mitenkään ulospäin, koska olemassaolon kokemus on ehkä pohjimmiltaan sit aika sanaton. Tämä liittyy sitä kautta ehkä myös tämä todennettavuuden ja todellisuuden ja kaiken selitettävyyden kysymys siihen hankkeeseen, että psykedeelitutkimus on tällä vuosituhannella osoittanut aika vahvasti, että psykedeeliavusteinen terapia voi toimia joihinkin tavanomaisia hoitoja paremminkin, esimerkiksi masennukseen, ahdistukseen, traumoihin, riippuvuuksiin, erinäisiin muihin ongelmiin. Se hoidon teho näyttää olevan yhteydessä siihen mystiseen kokemukseen, minkä psykedeeli usein tuottaa ihmisessä. Ja sitten tämä herättää kysymyksen, että jos näin on, niin miten tällainen menetelmä sitten sopii meidän hoitokulttuuriin, joka perustuu tieteeseen ja näyttöön ja kaikkeen todennettavaan. Eli se kysymys on ikään kuin se, että onko psykedeelien tuottamat mystiset oivallukset ristiriidassa tämän tieteellisen maailmankuvan kanssa ja mitä tästä sitten käytännössä seuraa tälle koko psykedeelihoitoajatukselle. Mihin sä oot nyt tässä hankkeessa päätymässä tämän kysymyksen kanssa? Luonnontieteellisestä näkökulmasta tai tieteellisestä näkökulmasta se, että ihmisillä on mystisiä kokemuksia, niin ei ole ongelma sen enempää kuin, että heillä on mitään muitakaan kokemuksia. Et siis voisi nähdä, että niinku se, että ihmisillä ylipäänsä on ikinä mitään kokemuksia, on jo luonnontieteelle aika massiivinen ongelma, koska luonnontiede ei pysty selittämään millään tavalla sitä, että ihmisillä ylipäänsä on kokemuksia. Mutta sitten mystiset kokemukset tarkalleen tai niinku erityistapauksena voi olla ongelmallisia sen takia, että mitä ihmiset alkaa uskomaan niiden seurauksena. Kun puhutaan näistä psykedeeleistä ja näin psykedeeliavusteisesta terapiasta, niin siellä on todettu, että tämä mystinen tai mystistyyppinen kokemus on aika voimakkaasti yhteydessä siihen hoitovaikutukseen, että niin
tulokset on sitä parempia, mitä voimakkaampi tämmöinen mystinen kokemus ihmisellä on. Ja mitä tämä tarkoittaa, niin käytännössä käytetään semmoista niin kyselylomaketta, millä kartoitetaan sen henkilön psykedeellisen kokemuksen laatua ja voimakkuutta. Siihen sisältyy tämmöinen voimakas ykseyden kokemus ja pyhyyden tunteet, ylipäänsä positiiviset tunteet ja semmoinen tunne siitä, että on saavuttanut jotain niin kuin sanoin kuvaamatonta, mutta hyvin poikkeuksellisen varmaa tietoa, mitä ei kuitenkaan pysty muotoilemaan kieleksi. Nämä nyt on ehkä ne keskeisimmät piirteet. Ja yksi näistä piirteistä on myöskin se, että ihminen kokee saaneensa jotenkin tietoa niin todellisuuden perimmäisestä luonteesta, tai että he niin kokee jotenkin kohdanneensa tai tulleensa yhdeksi todellisuuden perimmäisen luonteen kanssa. Tätä jotkut jo pitäisi niin kuin ongelmallisena, koska tämä todellisuuden perimmäinen luonne on usein vähän niin kuin nähdään samana kuin Jumala tai joku tällainen. Ja tästä pyhyyden kokemukset, että ylipäänsä on jotain tämmöistä, niin kuin se tieto koskee jotain, mitä ei tieteellisesti voi tietää tai ei älyllisesti voi tietää. Että se on jotain ikään kuin ekstratieteellistä tietoa tai niin kuin ei-tieteellistä ja tieteen ylittävää transcendenttia tietoa. Niin jotkut pitäisi sitä jo ongelmallisena. Itse en pitäisi, koska niin se on mun mielestä niin kuin aivan selvä asia, että tiede ei voi kaikkea tavoittaa. Esimerkiksi sitä, miltä kahvi maistuu. Me tiedetään, miltä kahvi maistuu, mutta tiede ei sitä ikinä pysty kuvailemaan sillä tavalla, että se voisi kuvata sen tyhjentävästi sen kahvimaun kokemuksen sellaisella, joka kahvi on ikinä maistanut. Väite, että tiede tavoittaisi ihan kaiken, mitä tiedettävissä on, se on skientismia, eli tämmöistä tieteisuskoa. Mutta jos me lähdetään siitä niin, että tieteellinen maailmankuva ei voi olla, tai ei ainakaan niin kuin tunnu järkevältä ajatella, että se sillä tarkoitetaan vaan tämmöistä skientismia tai tieteisuskoa, että tiede kuvaa ihan kaiken ja niin kuin että mitään ei jää tieteen ulkopuolelle, niin se tuntuu ihan triviaalisti virheelliseltä, että ei tieteellinen maailmankuva varmaankaan sitä voi tarkoittaa. Niin siinä mielessä silloin, jos meillä on tässä mystisiä kokemuksia, niin se ei vielä välttämättä ole ristiriidassa tieteellisen maailmankuvan kanssa, tai siis ainakaan nyt sen kanssa, mitä me tiedetään niin kuin todellisuudesta tieteen nojalla. Mutta sitten on toisenlaisia niin uskomuksia, mitä ihmiset voi tämmöisissä kokemuksissa saada, mitkä sitten voi olla ongelmallisempia. Tästä on tehty jonkun verran tutkimuksia, että ihmisillä voi vaikka lisääntyä usko telepatiaan, että he voi kokea tämmöisen niin telepaattista yhteyttä ja tulla vakuuttuneeksi, ja telepatia on mahdollista, eli tämmöinen joku niin kuin ei-fyysisten mekanismien kautta välittynyt ajatusten siirto. Mutta se on niinku problemaattista, koska telepatia on tutkittu aika paljon, on yritetty niinku saada selville, että no onko se mahdollista, ja sille ei ole ikinä saatu minkäänlaista oikein niinku evidenssiä. Ja siinä on myöskin, jos ajatus on se, että siinä tapahtuu just tämmöistä ekstrafysikaalista niinku vuorovaikutusta, niin se voisi ajatella, että se rikkoo luonnonlakeja, niin mikä tekee sitä hyvin niinku epätodennäköistä vähintäänkin, ellei jopa mahdotonta. Niin sitä voisi pitää niinku ongelmallisena ja jopa tämmöisenä ehkä niinku pahimmassa tapauksessa harhaisena ajatuksena. Tämä on vähän vaarallista sanoa tällaisia näin, koska niin kuin, kuka nyt voi sanoa, että jonkun uskomus on harhainen tai ei. Tai sitten joku tämmöinen telekinesia, että voi siirtää objekteja niin kuin ajatuksen voimalla, tai tämmöinen, että voi parantaa vaikka sairauksia ajatuksen voimalla. Pointti on nyt se, että mun mielestä pitäisi erotella ikään kuin semmoiset niin kuin ongelmalliset ja ei-ongelmalliset uskomukset. Tämä on vähän tämmöistä sovinistista tavallaan ajatella, että me voitaisiin tehdä tämmöinen erottelu. Mun mielestä voidaan tehdä, että tämmöinen niin kuin aidot metafyysiset, niin kuin, metafyysisellä tarkoitetaan tämmöistä niin kuin, tavallaan filosofisia, just niin kuin koskee todellisuuden perimmäistä luonnetta, että onko todellisuuden perimmäinen luonne nyt pohjimmiltaan vaikka jotain niin kuin kokemuksellista vai ei-kokemuksellista. Että onko se jonkunlaista niin kuin täysin kuollutta materiaa, missä mikään ei tunnu miltään, missä ei mitään arvoa, vai voisiko se olla jonkunlaista tietoisuutta, ehkä jotain tästä kosmista tietoisuutta jopa, niin sitten mennään niin kuin filosofian alueelle, että jos vaikka niin kuin joku jumalusko, niin ne on sellaisia väitteitä, mitä ei filosofisesti voi, tai mitä ei voi empiirisesti niin kuin osoittaa todeksi tai vääräksi, mitkä on sitten filosofisia kysymyksiä, vähän ehkä voisi sanoa jopa makuasioita. Niissä mun mielestä ihmisillä on vähän niin kuin tämmöinen valinnanvapaus, että voi uskoa vähän nyt, mikä tuntuu hyvältä. Mutta se kun mennään telepatiaan ja tämmöisiin juttuihin tai ihmeisiin ja tämmöisiin ihmeparantumisiin ja muihin, niin sitten se ei ole enää ikään kuin kysymys vaan niin kuin makuasioista. Tiivistelmänä voisi todeta, että se pitää ikään kuin erotella, että minkälaisia uskomuksia ihmiset saa näissä psykedeelia vaikutuksen alaisena
eikä vaan ikään kuin kohdella niitä kaikkia sillä, että mystinen kokemus olisi nyt jotenkin harhainen tai harhaton. Mystinen kokemus perinteisesti määriteltynä on mun nähdäkseni niin kuin ongelmaton pitkälti, mutta samaan aikaan ihmisillä voi tulla tämmöisiä ongelmallisempia, niin kuin spesifimpiä uskomuksia. Ehkä jotain voisi tuosta mystisen kokemuksen ihan perusteista vielä sanoa. Mitä siinä oikeastaan tapahtuu? Mitä siitä niin kuin tiedetään, että miksi syntyy tämän tyyppisiä oivalluskokemuksia? Niin, mystinen kokemus on eri kuin oivallus, että mystisen kokemukseen voi sisältyä oivalluksia. Ihminen kokee saavansa jotain uutta tietoa, mitä hän ei kykene perustelemaan. Hän saa se silleen yhtäkkisenä, tämmöisenä ikään kuin ilmestymisenä, revelaatio, että hän vaan näkee, että näin on. Ja se on ikään kuin se oivallus. Ja se on keskeinen osa mystistä kokemusta, mutta se ei, mystisen kokemuksen sisältyy paljon muutakin. Mutta niin mitä siinä tapahtuu, no ei sitä tiedetä ainakaan, niin jos ajattelee, että aivotasolla mitä tapahtuu, ei sitä tiedetä. Jotkut väittää, että no, tämä on taas tätä ennustavaa neurotiedettä, minkä nojalla näitä on selitetty. Ruben Laukkonen esimerkiksi, niin hänellä on tästä niin kuin teoria, mikä liittyy tähän, että no en itse asiassa osaa sitä niin kuin summaroida tarkemmin, koska mä en itse asiassa ihan ymmärtänyt täysin sitä niin kuin hänen teoriaansa, kun sen takia en osaa tiivistää. Mutta se liittyy tämmöiseen niin kuin false insight-käsitykseen, että niin kuin ihmiset voi saada niin kuin virheellisiä oivalluskokemuksia, niin kuin tämmöisiä pseudo-oivalluksia. Mä en ole mikään neurotieteilijä, mä en tiedä niistä sillä enkä esitäkään tietäväni, mutta enemmän silleen filosofisesta näkökannasta, niin se on tietysti hyvin tämmöistä yksilökohtaista, että mitä jos henkilö nyt sitten niin jossain kyselylomakkeessa sanoo, että hän on kohdannut todellisuuden perimmäisen luonteen tai jotain tällaista, niin mitä hänen kohdallaan varsinaisesti on tapahtunut, niin me ei voida tietää sitä. Kun hän nyt antaa korkean lukeman jollekin tämmöiselle niin kuin lauseelle kyselylomakkeessa, niin mitä se hänen kohdallaan tarkoittaa, niin sitä ei tiedetä. Et me ollaan sitten tässä meidän projektissa kerätty tämmöisiä ihan niin kuin ihmisten raportteja näistä ihmisten psykedeelikokemuksista. Ja siis nämä ei ole tapahtunut missään terapian yhteydessä, vaan ihan niin kuin ei-kliinisessä luonnollisessa käytössä ja myöskin meditaatiokokemuksesta ikään kuin vertailuryhmänä. Niin siellä on hyvin erilaisia oivalluksia, mitä he raportoivat, että keskeisimmät luokat, mitä me sieltä löydettiin näistä ihmisten raporteista, on psykologiset oivallukset, vaikka nyt, että niin kun käytän alkoholia paetakseni vaikeita tunteita tai vihani kumpuaa huonosta itsetunnostani tai kaikenlaista tällaista näin, mitä tapahtuu terapiassa, psykoterapiassa myöskin. Silloin se mekanismi tavallaan, että miksi ihminen sai tämmöisen oivalluksen, no hän nyt saa jonkunlaisen uuden perspektiivin, kun hänen tajuntansa on niin kuin muuntuneessa tilassa, niin hän nyt näkee asiat uudessa valossa. Voisi sanoa tällä ihan yleisellä tasolla vaan, että niin, hän on vähän niin kuin sekaisin, niin hän näkee asiat niin kuin uudella tavalla. Ja tämä ennustava neurotiede voi sanoa, että hän jollain tavalla ikään kuin ei näe asioita sillä tavalla niin kuin totunnaisella tavalla, vaan niin kuin siellä tämmöinen kaos ja entropia lisääntyy, mikä mahdollistaa tämmöisen uuden perspektiivin. Onko tämä sitä, mistä puhutaan niin kuin mallien romahtamisena, että ne sisäiset totunnaiset, mihin on tottunut kaikki aistihavainnot luokittelemaan, niin ne jotenkin sortuu? Sitä voisi kuvailla sillä tavalla, joo. Eli tavallaan, kun me ollaan, jos mallit ikään kuin redusoi sitä informaatiota, että niin kuin yksinkertaistaa todellisuutta, kaikki näyttää sitten sen jälkeen aika samalta ja tutulta, mutta sitten ne mallit voi olla myöskin tämmöisiä niin kuin haitallisia, jos me ollaan totuttu ikään kuin näkemään, vaikka joku depressiivinen ihminen näkee, että ihmiset ei pidä hänestä tai jotain tällaista näin. Mutta sitten kun se malli romahtaa, se tulkinta siitä, että kaikkien ihmisten toiminta tarkoittaa sitä, että he ei pidä hänestä tai jotain tällaista, niin sitten hän alkaa kyseenalaistamaan sitä, että hän näkee ikään kuin, että okei, tämä olikin mun tulkintani ja tämä asia voi tulkita monella eri tavalla. Sitä voi puhua niin kuin malliromahtamisesta. Ne on psykologisia oivalluksia, niitä nyt voi selittää melko, voi ainakin kuvitella hyvin paljon kaikenlaisia selityksiä, mitä siinä tapahtuu. Mutta sitten nämä mystiset oivallukset, ne on ongelmallisempia silleen selittää, että no mistä ne nyt oikein tulee. Mutta tämäkin on mielenkiintoinen, että tämä psykologinen ja mystinen oivallus, ne on hyvin voimakkaasti yhteydessä toisiinsa. Että ne ei ole mitenkään, ne on saman ilmiön eri aspekteja, mutta tämä mystinen oivallus on mielenkiintoinen, että
No näissä raporteissa, mitä on, niin siellä nyt voi olla esimerkiksi jotain sellaista, että, että kaikki on yhtä. Se on hyvin stereotyyppinen niin kuin väitelause, mikä sinänsä on myöskin informaatiosisällöltä aika niin kuin tyhjä, että eihän se nyt hirveästi mitään niin kuin tarkoita, eikä se ole mikään tämmöinen, niin kuin ei sitä voi oikeastaan kumota tai todentaa. Että siis joku tyyppi sanoo vaikka just, että käyttää alkoholia paetakseen vaikeita tunteita, niin siinä on merkittävä informaatiosisältö. Mutta sitten jos henkilö sanoo, että kaikki on yhtä, niin ei se oikeastaan ei se tarkoita yhtään mitään. Ja se oikeastaan se koko homman lauseen niin kuin ymmärtäminen edellyttää, että jotenkin niin kuin pystyy samastumaan siihen kokemukseen, mikä siellä taustalla on. Eli mystisessä kokemuksessa olennaista on se, että se oikeastaan ei ole, kun se on nimenomaan sanoin kuvaamatonta, niin se ei ole mikään tämmöinen niin kuin kielellinen väitelause, joka olisi totta tai epätotta. No, tämmöisiä nyt voi kuvitella, että joku on olemassa hyvä Jumala, joka tahtoo meille kaikille hyvää tai mitä ikinä. Ei se ole tällaista. Nämä ihminen voi kuvailla sitä jotenkin tämmöisenä, niin kuin, että kaikki on pohjimmiltaan jonkunlaista energiaa tai tästä rakastavaa tietoisuutta tai jotain tällaista, mutta kun ei ne sanat ole siinä se pääpointti, vaan siinä on taustalla joku tämmöinen sanoinkuvaamaton kokemus, minkä he yrittää sitten niin kuin muotoilla tälleen sanoiksi. Niin mistä se oikeastaan tulee, ei sitä tiedetä. En mä tiedä, mun tekee mieli niin kuin jakaa tässä näin tämmöinen niin kuin ihan henkilökohtainen niin kuin keissi, kun oli tämmöinen erään kerran tämmöinen muuntunut tajunnantila itsellä ja oli tämmöinen todella voimakas kokemus siitä, että mä niin kuin sulaudun johonkin niin kuin puhtaaseen niin kuin tämmöiseen rakkauteen, minkä mä koin Jumalana. Ja se oli niin kuin ihan niin kuin yksi elämän voimakkaimpia kokemuksia, se puhdas niin kuin sulautuminen jonnekin rakkauden mereen, mikä on tämmöinen niin kuin Jumala. Ja todella positiivinen, niin kuin sillä hetkellä, kun se tapahtui, niin täyttää kaikki tämmöiset mystisen kokemuksen tuntomerkit. Mutta sitten kun se kokemus oli ohi, niin totesin, että se oli vaan tämmöinen niin kuin muuntunut tajunnan tila, ettei siinä oikeasti tapahtunut yhtään mitään sellaista. Mä olisin sulautunut johonkin Jumalaan. Että se oli ihan vaan silleen, että se oli vaan tommoinen niin kuin huumekokemus. Ja siinä on merkittävä ero siihen niin, että kun on ollut itsellä myöskin semmoisia kokemuksia, missä niin kuin en mä haluaisi jotenkin eritellä, että mitkä nyt on kemiallisesti tuotettuja, mitkä on meditaation avulla ikään kuin syntyneet tai mitkä on spontaaneja, ei sillä ole yhtään mitään merkitystä, että miten on niin kuin syntyneet, koska jos tommoinen tulee spontaanisti, niin siinä on ihan yhtä mahdollista, että se on ikään kuin samalla tavalla, että se oli vain toinen hetkellinen niin kuin omituinen tajunnantila. Mutta sitten just se, että kun on sitten joskus taas semmoinen, niin kuin tässä puhutaan noeettisesta laadusta, noeettinen tarkoittaa sitä, että se koetaan tietona. Ja se on todella vahvaa sillä, että sitä ei voi epäillä. Niin sitten kun tulee jossain nyt, no, nämä tapahtuu omalla kohdalla enemmän niin kuin meditaatiossa, että niin tulee vaan semmoinen niin voimakas läsnäolon tunne ja sellainen, että ei ole enää ikään kuin mitään minää siinä, vaan on vaan puhdasta tietoisuutta ja sellaista niin kuin läsnäoloa ja ei ole mitään niin kuin käsitteellisiä malleja todellisuudesta, vaan on vaan sellaista tapahtumista, niin kuin raakaa, brutaalia tapahtumista. Ja sillä hetkellä on semmoinen, niin kuin, sen jotenkin vaan niin kuin tietää, että tätä on ikään kuin todellisuus itsessään, nimenomaan niin partitiivimuodossa, tätä. Että siis tämä on ikään kuin osa sitä todellisuutta itsessään, ilman minkäänlaisia käsityksiä, mitkä niin kuin ikään kuin käsitykset luo aina sen niin kuin erillisyyden, duaalisuuden siitä, että niin on, jos mä nyt käsitän sen vaikka jonkunlaisena valona tai energiana, niin sitten tulee ikään kuin ero sen niin kuin sanan ja sen niin kuin referentin, eli viittauskohteen välillä. Mutta sitten kun vaan on näistä puhdasta olemassaoloa, niin siihen liittyy semmoinen, että se on jotenkin totta hyvin niin kuin perustavalla tasolla. Mä en tiedä, koska nämä on niin henkilökohtaisia juttuja, että mitä sitten joku ihminen, joka niin näissä meidän raporteissa vaikka, että niin mitä se hänen kohdallaan se tarkoittaa, jos hän niin kuin näki, että kaikki on jotain niin kuin tämmöistä energian niin kuin virtauksia ja mitä ikinä sanoja he käyttääkään, niin en mä voi tietää, mitä hän on sitten sillä hetkellä kokenut, että mikä se on se sanaton tieto, minkä hän sillä hetkellä kokee. Mutta tämä nyt on tämmöinen, mitä niin kuin voisi kutsua tämmöiseksi niin kuin mystiikan kovaksi ongelmaksi, on sitten se, että niin, kun henkilö kokee saavansa jotain tämmöistä sanatonta, absoluuttisen varmaa tietoa, niin mitä se tieto ikään kuin koskee. Ja oikeastaan se ei koske yhtään mitään, koska siinä nimenomaan ei ole mitään ikään kuin tietäjää ja tiedettyä erikseen, eli ei se koske yhtään mitään.
joskus ajatellaan, että se niin kuin henkilö jotenkin sulautuisi todellisuuteen silleen, että ei ole enää ikään kuin, että hän jotenkin saisi tietää todellisuuden laadun niin kuin laajassa merkityksessä todellisuuden, eli niin kuin, että ei ainoastaan oman tietoisuutensa laadun, vaan koko todellisuuden laadun, että mistä tässä koko niin kuin universumissa kaikki koostuu, että se on jotain niin kuin puhdasta tietoisuutta esimerkiksi tai jotain energiaa tai mitä ikinä onkaan, että he jotenkin kokee, että he niin kuin redusoituu tai dissoloituu, niin kuin muuttuu joksikin niin perustavanlaatuisesti tai he jotenkin tulee yhdeksi sen kanssa, mistä kaikki koostuu. Niin tämä tuntuu olevan näillä mystikoilla, jos katsoo ihan klassisia mystikkoja ja myöskin lukee noita raportteja ihan maalikoilta, niin se tuntuu olevan keskeinen, että he jotenkin kokevat saavansa tietoa koko todellisuudesta, eikä ainoastaan omasta tajunnastaan. Mutta just se, että miten voidaan ikään kuin osoittaa, että se olisi jotenkin koko todellisuus, mitä siinä, niin kuin, miten se voisi saada tietoa koko todellisuudesta, vai onko se vaan sittenkin kuitenkin vaan hänen oma tietoisuutensa, mistä hän saa tämmöistä niin kuin mystistä tietoa. Tämä on niin kuin tosi vaikea ratkaista. Jatkan tästä henkilökohtaisella kokemuksella, jonka muistan siis lapsuudestani. En tarkkaan muista, minkä ikäinen on ollut, mutta joskus alakoulun loppupuolella varmaan. Ja olen tietysti vasta jälkikäteen tulkinnut, että tämä on jonkun sortin mystinen kokemus, mutta mä makasin selälläni semmoisen pyöräkatoksen päällä ja oli ilta pimeätä talvella ja hyvin sakeana tuli taivalta lunta ja mä makasin siinä pitkään ja jotenkin se alkoi näyttää tosi se oli hirveän moniulotteinen se näkymä siinä ympärillä, että jotenkin tuntui yhtäkkiä, että niin kuin mittasuhteet jotenkin valkeni mulle ja sitten mä muistan semmoisen tunteen vaan, että mä niin kuin tavallaan tajuan maailmankaikkeuden ja jotenkin hävisin itse siihen niin kuin osaksi sitä kolmiulotteista avaruudellista tilaa tai jotain. Tätä on vaikea pukea edelleen sanoiksi. Mä muistan sen tunteen, mutta sitten mä menin kotiin sisälle ja sitten mä olin jotenkin niin vaikuttunut siitä mun kokemuksesta, että mä kirjoitin päiväkirjaani runon tästä kokemuksesta. Mulla ei valitettavasti ole tai ehkä onneksi ole tallessa tätä runoa, koska se oli jotenkin todella korni. Muistan jotain tällaisia kohtia, että olen maailman lapsi ja sitten se loppui semmoisiin sanoihin, kun saan kaiken tietää. Mä itsekin tajusin silloin, että mä en pysty kuvaamaan sitä, että tämä runo oli tosi tyhmä ja mä vedin siihen jotkut henkselit varmaan vielä päälle sitten, mutta että yritin pukea sitä sanoiksi ja sitten myöhemmin aikuisella mä saan aika vastaavia tuntemuksia spontaanisti esimerkiksi uidessa, että jos mä oon uinut oikein pitkään niin, että saan pään rauhassa veden alle ja menen osaksi sitä huminaa ja sitten joku riittävä rytmi pysyy tasaisena, niin sitten saattaa päästä semmoiseen tilaan, että jotenkin se ajantaju katoaa. Ja se tunne on ollut aika sama, että mulla on ollut yhtäkkiä semmoinen olo, että jotenkin kaikki loksahtelee paikoilleen ja mä niin kuin tajuan kaiken. Mutta suurin piirtein heti, kun mä nousen sieltä altaasta, niin se on niin kuin kadonnut taivaan tuuliin. Että mä tajuan heti, että se ei liity mihinkään se tieto. Ja sitten mä vaan niin kuin mietin, että mitä mä mukaan juuri äsken tajusin niin syvällisesti, kun mä en saa sitä palautettua missään muodossa enää. Onko tämmöiset niin kuin aika tavallisissa tilanteissa syntyvät, voiko näitä luokitella mystisiksi kokemuksiksi ja voiko ihmisellä olla jotenkin taipumus päästä sellaisiin tälleen vähän niin kuin vahingossa, kun monestihan nämä liitetään ehkä tämmöisiin johonkin pitkällisiin ayahuasca-rituaaleihin tai tuntikausien tai vuosikausien meditaatioharjoitteluun ja muuhun. Mä tiedän, toi niinku vähän silleen niinku mystifioidaan tavallaan noita psykedeelejä ja meditaatiota myöskin, että niin ihan yhtä voisi ajatella, että just tämmöinen täysin spontaani kokemus on jotenkin kaikista puhtain kokemus siihen, koska ylipäänsä tämmöiset kokemukset on sellaisia, että mitä enemmän sinne pyrkii, sitä heikommin sinne pääsee. Tämä, mun mielestä Zen filosofia parhaiten just tavoittaa tämä, että Zenissä on tämä väite joissain suuntauksissa, että niin arkipäiväinen mieli on valaistunut mieli. Että periaatteessa se on koko ajan läsnä. Et se on se, mitä mä yritin siinä alussa tavallaan tavoittaa sitä, että se on koko ajan me ollaan ikään kuin semmoisen täysin sanattoman tiedon äärellä tässä niin kuin olemassaolossa, että jos me vaan niin kuin nähdään tämä olemassaolo itsessään, että minkälaista se on, sen sijaan, että me vaan niin kuin keskitytään niin kuin kaikenlaisiin
tekemisiin ja asioihin, ja kun ei se oikeastaan sekään ole se kysymys, että koska me voidaan myöskin tehdä asioita, mutta se on jonkunlainen semmoinen niin kuin, tietysti tämmöinen niin sanottu tietoinen läsnäolo, mistä on tullut niin hirveän muodikas sana, niin se nyt ei ole riittävä ehto sille, että joku nyt olisi niin kuin mystinen kokemus, mutta silloin kun henkilöllä on tämmöinen mystistyyppinen kokemus, niin hän on tietoisesti hyvin voimakkaasti läsnä siinä tilanteessa, mutta siihen liittyy lisäksi vielä jotakin semmoista just tuo, että tiedän kaiken tai joku tämmöinen maailmaa syleilevä ominaisuus, mutta se just, että mitä se kaikki on, minkä se mystikko sitten tietää, koska niin tavallaan henkilö itsehän ei voi ikinä tavallaan niin kuin päästä sen oman kaikkensa ulkopuolelle. Että tavallaan aina kaikki on kaikki. Että siis tämä kokemusmaailma on joka hetki kaikki. Ja se on ikään kuin kaikkeus, jonka ulkopuolelle mä millään tavalla pääse, koska niin mä en pysty kuvittelemaan yhtään mitään, mikä olisi sen mun kaikkeuteni ulkopuolella. Tämän tietoisuuden. Jos mä yritän kuvitella jotain mun tietoisuuteni ulkopuolella, niin mä tuon sen välittömästi tietoisuuteen. Että se on niin tavallaan, niin jos mä koko niin kuin kosmos ja ihan kaikki, niin se on mun tietoisuudessani, voisi sanoa. Tämä on taas tämä individualistinen niin kuin näkökulma. Niin siinä mielessä, joo, sä tiedät kaikkeuden ihan niin kuin täysin kirjaimellisesti. Se on totta, koska se kaikkeus on ikään kuin niin sanotusti siinä sinun tietoisuudessa tai siinä, mitä sä voit kutsua niin kuin täksi, jos ei halua ikään kuin ajatella tämmöisiä minä ja sinua, joka sen kokemuksen jotenkin omistaa, niin että sellaista ei ole olemassa. Mutta se on jotenkin siinä sinun kohdallasi tapahtuvassa tietoisuuden virrassa, niin se kaikkeus on siinä. Ja se on se sinun kaikkeutesi, mutta sä et itse koe sitä sinun kaikkeutenasi, koska niin sä et pääse sinne sen sun oman perspektiivin ulkopuolelle. Jos sä kuvittelet universumin tai Jumalan tai ihan minkä tahansa tai koet ne, niin se on edelleen sitä, niin kuin, mitä voisi sanoa, että niin kuin lainausmerkeissä sinun tietoisuuttasi. Ja sä tunnet sen koko ajan täysin välittömästi ja suoraan ja sanattomasti, koska sinä olet sitä. Tavallaan tämä olisi tämmöinen niin täysin niin kuin naturalistinen lähestymistapa tähän näin, että niin kuin joka hetki me tiedetään tämä oma kaikkeutemme tässä näin, niin kuin olemalla sitä. Tämä on mun mielestä tämmöinen tiedon laji, mikä on niin kuin hyvin merkittävä, mikä me yleensä ei huomata. Me nähdään, niin kuin, että ne on tuoleja, kuppeja, me liikutellaan niitä ja toimitaan tässä todellisuudessa ja meillä on tietoa tuoleista ja kupeista, mikä on tämmöistä hyvin niin kuin suhteellista tietoa, relationaalista. Mutta sitten kun me tavallaan niin kuin, no tämä kaikki tuolit ja kupit, mitkä tässä näin on, ne tapahtuu tässä tietoisuudessa. Ne on tätä tässä näin. Kaikki nämä liikkeet, mä rupean koskemaan niihin ja liikuttamaan, se on tätä tässä näin, mikä tapahtuu. Sitten kun mä näen ikään kuin sen absoluuttisen totaalisuuden, mikä siinä on, se tietoisuuden ihan täysin kokonaisuudessaan, jopa niin kuin minä, joka liikutan tätä tuolia, niin ei ne ole mitään erilaisia asioita tai erillisiä asioita, vaan ne on kaikki sitä sen saman kokemuksen niin kuin ikään kuin eri osia. Ja sitten kun sen näkee, niin se on jotenkin niin kuin, sitä voisi kuvailla niin kuin mystisenä kokemuksena. Ja se voi olla ihan täysin arkinen. Ja se, mitä nämä zen-tyypit, niin siinä on tietynlainen ympyrän sulkeutuminen, että henkilö niin kuin lähtee liikkeelle semmoisen tietynlaisen naivin niin kuin läsnäolon tilasta, missä hän vaan niin kuin on tässä maailmassa ja vaan tiedostaa. Ja sitten hän niin kuin reflektoi ja meditoi ihan hirveästi ja saavuttaa jonkunlaisen meditatiivisen niin kuin tämmöisen perspektiivi, mistä hän voi havainnoida asioita ja tiedostaa, eikä tämä mindfulness-tyyppinen, että minä havainnoin asioita, että minä kiinnitän huomioon vaikka nyt hengitykseen tai tämmöiseen, saavutetaan semmoinen niin kuin observoiva tietoisuus, mutta sitten palataan lopulta siihen, että no se observoiva tietoisuus on myöskin sitä samaa, sitä yhtä tietoisuutta. Tämä ongelma on tässä nyt koko ajan se, että mikä se on se ikään kuin se yksilön ja niin kuin laajemman todellisuuden välinen suhde. Koska se yksilö ei voi määritellä sitä omaa suhdettaan siihen laajempaan todellisuuteen, koska hän ei pääse sinne sen oman perspektiivinsä ulkopuolelle. Että vaikka hän kokisi koko universumin, niin se on edelleen se ikään kuin se hänen kokemuksensa. Mutta se samaan aikaan ei ole mitään minua, jonka kokemus tämä on, että ei ole mitään häntä, joka omistaa sen hänen kokemuksensa, vaan voidaan sanoa vaan, että niin kokemusta tapahtuu tässä, ja senkin sanominen on jo ihan liikaa. Niin tavallaan tämä koko homma niin kuin taas hajoaa ihan totaalisesti, ja sitten niin kuin tavallaan se, kuka se nyt menee sitten sanomaan, että niin kuin mikä on se niin kuin yksilön kokemusta tai mitä sitten on se laajempi kokemus, jos sä katsot niitä tähtiä siellä niin, ja niin kuin sitä todellisuutta, niin
ne tähdet on sun tietoisuudessa siellä valovuosien takana, sä oot kausaalisesti yhteydessä siihen koko universumiin, minkä sä sillä hetkellä havainnoit, niin tavallaan sä oot yhtä sen kaiken havainnoidun todellisuuden kanssa. Näinkin voisi ajatella. En mä usko, että näihin asioihin mitään tolkkua oikeastaan saa. Voiko näissä kokemuksissa, onko näissä jotakin semmoista merkityksellisyyttä yli sen, että mä vaan nyt niin kuin pyörin tässä mun oman kokemukseni napanöydessä ja hirveästi yritän filosofoida, että mistä tässä on kysymys ja miksi minä olen minä ja miksi olen maailmassa. Voiko mystisen kokemuksen kautta tavallaan saavuttaa jotain semmoista merkityksen tunnetta, jolla olisi jotain arvoa jollekin muulle kuin mulle itselleni? Niin, se on tietysti kysymys, miksi ylipäänsä lähtee liikkeelle siitä, että se olisi jotenkin sinun kokemuksesi. Että se on enemmänkin sillä tavalla, että henkilö vaan tiedostaa, että tätä se olemassaolo nyt on. Ei hän koe sitä, että se olisi jotenkin hänen olemassaoloaan. Ja tavallaan se, kun aina puhutaan sitä egodissoluutiosta psykedeelia ja meditaation yhteydessä, niin jotenkin ärsyttää koko se homma, että ei sitä egoa ikinä ollutkaan, ei se voi dissoloitua. Mä voin totta kai käsittää itseni tässä ja tuossa on kuppi, mutta ne on kaikki tässä samassa tietoisuudessa ne käsitykset. Jotenkin toi kysymys siitä, että onko siinä sitten merkitystä itsen ulkopuolelle, hedelmistään puutunnetaan, että kysymys on enemmänkin siitä, miten me aletaan sitten suhtautumaan toisiin ihmisiin. Jossain buddhalaisessa traditiossa tai hindulaisessa, niin buddhalaisessa korostaa myötätuntoa ja se liitetään. Tässä on tämä metafyysinen aspekti, mutta sitten on myöskin tämä eettinen aspekti. Että kun me jotenkin nähdään tämä minän illusorisuus vaikka tämmöisen mystisen kokemuksen kautta, tai miten ikinä se tapahtuukaan. Mystinen kokemus on ohimenevä, mutta se jotenkin se minän illusorisuus tai tämmöinen, se pitäisi olla joku tämmöinen pysyvämpi muutos. Tässä on just tämä ajatus, että mystinen kokemus on transformaatio, että sitten se johtaa siihen, että sä alat käyttäytymään eri tavalla. No ainakin tuntuu teoreettisesti järkevältä ajatella, että henkilöstä tulisi vähemmän minäkeskeinen sitten semmoisen, jos hän alkaa ajatella, että minä on illuusio. En tiedä, joskus kyllä itsellä on semmoinen olo, että ei ole itsellä omalla kohdalla tuntunut tapahtuvan ainakaan kauhean positiivisia muutoksia, että tuntuu, että on ihan yhtä idiootti ihmissuhteissa esimerkiksi edelleenkin, vaikka on ollut kaiken maailman mystisiä kokemuksia, sitten haluaa sillä sanalla sanoa, että on suuria metafyysisiä oivalluksia, silleen tuntuu, että metafyysisellä tasolla tai silleen tai jotenkin älyllisellä tasolla lainausmerkeissä, että on tapahtunut tosi isoja transformaatioita, mutta eettisellä tasolla on ihan yhtä urpo, mitä ennenkin, ellei jopa vielä pahempi urpo. Niin jotenkin tässä on kauhean dissonanssi tässä näin, että tämähän on tietysti empiirinen kysymys, että jos henkilöllä on tämmöisiä niin sanottuja mystisiä kokemuksia, miten ne määritelläänkin jonkun kyselylomakkeen kautta, että alkaako se sitten oikeasti käyttäytymään jotenkin paremmin tai kivemmin, että onko se mitään hyötyä. Että tämä nyt on koko buddhalaisuudessa esimerkiksi ajatuksena, että ihmiset tulisi myötätuntoisemmaksi ja alkaisi käyttäytymään paremmin, mutta en mä tiedä, onko se oikeasti sitten sillä tavalla. Voin kuvitella mystisen kokemuksen, jonka jälkeen ihminen ajattelee, että kaikki nyt vaan on, eikä täällä voi mitään millekään. Ja ne sitten ei välitä mistään yhtään enempää kuin ennenkään. Tai sitten voin ymmärtää, tai voisin kuvitella sellaisen kokemuksen, että tai ainakin itse pystyn löytämään sen tunteen, että on ylipäätään ihmeellistä, että on mitään, että on olemassaoloa ja on asioita, on eläimiä ja ihmisiä sitä kautta sitten taas voisi löytää sellaisen, että koska se on niin ihmeellistä, niin on tärkeää varjella kaikkea tätä olevaa. Se on hyvin henkilökohtaista, että tietysti jos ajattelee ihan teoreettisesti ja käsitteellisesti, niin se on hyvin järkevää, että jos jotenkin kokee saavansa kontaktin jonkunlaiseen substanssiin, jonka muotoja kaikki on, tai johonkin siihen, joka on kaiken taustalla, ja näkee sen vielä perinteisessä mystisessä kokemuksessa, näkee sen arvokkaana ja pyhänä, niin sitten näkee, että kaikki on sen saman pyhän energian valon, mikä ikinä se onkaan muotoja, niin jotenkin siellä tuntuisi loogisesti seuraavaan, että sitä alkaa kohdella muitakin sitten paremmin, koska näkee, että kaikki on sitä samaa valoa, minkä sitten itsensä kautta jotenkin löysi. Tai jos näkee sen itsen illusorisuuden, niin näkee myöskin tavallaan, että kärsimys on tavallaan samanlaista joka puolella, että se on tietynlainen perspektiiviharha, että mä nyt jotenkin omaan kärsimykseeni sitten pidän sitä tärkeämpänä, sen vähentämistä tärkeämpänä, mitä muiden
kärsimystä. Ja kyllä tästä nyt empiiristä evidenssiä on, että niin mun yksi oppilas tutkii psykologista fleksibiliteettiä, mikä on tavallaan tämmöinen niin kuin tietynlainen mindfulness tai tietoisuustaitojen rypäs, erilaisia komponentteja, mitkä niin kuin lisääntyy meditaatio- ja psykedelien käytön yhteydessä keskimäärin meidän niin kuin tulosten perusteella, että ihminen jotenkin pystyy käyttäytymään silleen niin kuin tiedostavammin ja vähemmän reaktiivisesti esimerkiksi enemmän arvojensa mukaisesti, niin ainakin nyt tietyllä tasolla niin kuin voisi olla, että siitä seuraa sitten jotain hyvää. Mä saatan nyt suututtaa jotakin ihmisiä, kun mä kyseenalaistan tällä tavalla ne hyödyt. Mutta en mä tiedä. Kai se on kysymys enemmän siitä, että miten me niinku käyttäydytään tässä todellisuudessa. Mystinen kokemus sinänsä, se on varmasti arvokas kokemus ja voi oikeasti antaa semmoista jotain niinku sanatonta tietoa, mutta onko siitä mitään sitten eettistä hyötyä, niin kai se riippuu, miten me käyttäydytään. Jussi Jylkkä, mistä sä viimeksi todella ällistyit tai minkä äärellä oot kokenut jotain hyvällä tavalla ihmeellisyyden tunnetta? Mikä on nyrjäyttänyt aivosi? Semmoisia mininyrjäyttämisiä tulee. No tänään kun lähdin junalla tänne, niin katoin, miten sadepisarat valu sitä niin kuin junan ikkunaa pitkin. Ja se oli jotenkin tosi merkityksellinen hetki. Siinä niin kuin välittömästi sen jälkeen vaan tuli sellainen niin kuin voimakas läsnäolo ja niin kuin rauhan tuntu, mikä kesti vaan hetken aikaa, mutta se on se ajatukseton tila. Niitä tulee vaihtelevissa määrin ja ne tuntuu olevan sellaisia niin kuin pieniä lepohetkiä sen kaiken arjen suorittamisen keskellä ja kaikkien paineiden keskellä, että ne on tärkeitä. Ei se mikään nyrjähdä, mutta niin oikeastaan se on se perusnyrjäytys, mitä kaikki koko ajan on, että niin siinä jotenkin vaan, että no tätä tämä nyt on. Ja se on jotenkin itsessään vaan arvokasta ja merkityksellistä. Ja kyllähän nyrjähdyksiäkin tulee. Suurin nyrjähdys oli silloin jopa 10 vuotta sitten, kun todellisuus kääntyi ihan ympäri, eikä se ollut mikään huumekokemus tai mitään, vaan ihan vaan spontaani. Se oli meganyrjähdys, eikä sen jälkeen mikä oikeastaan ole niin kuin nyrjähtänyt niin massiivisesti kuin silloin nyrjähti. Että siis se, mitä mä olin käsittänyt fysikaalisena, ei olekaan ensisijasta, vaan tietoisuus on ensisijasta. Se oli se isoin nyrjähdys. Ja oikeastaan sitten sen jälkeen kaikki nyrjähdykset on ollut vaan tämän saman asian näkemistä niin kuin aina uudestaan. Jos sen välillä unohtaa, niin se pitää aina sitten virkistää välillä. Tai se tulee jotenkin, saa sellaisia pieniä välähdyksiä siitä, että sen uudestaan näkee sen tärkeän asian. Kiitos paljon keskustelusta. Kiitos. Kuuntelit Päänavauksia podcastia. Tämän podcastin tekemistä ovat tukeneet Väinö Tannerin säätiö, Journalistisen kulttuurin edistämissäätiö ja Suomen tiedetoimittajain liitto. Olen toimittaja Anna Tommola ja kiitän lämpimästi seurasta.